Terve kaikki, mun nimi on Jussi. Moi. Moi. Mitkäs teidän nimet on? Jos mä lasken kolme, kaikki saa huutaa oman nimensä. 1, 2, 3. Okei. Vittu mikä energia, ihan... Aivan crazy. Ja Jallu oli siinä eturivissä vaan. No niin, mä kättelisin sua, mutta ton äskeisen tarinan jälkeen ei lähtenä. Haluat kattua suhun päinkään. Kiva olla täällä. Moi kaikki. Moi. Mä oon Jussi Lankoski. Mä oon entiseltä ammatiltani näyttelijä. Mä oon näytellyt Lappeenrannan kaupunginteatterissa muun muassa 2,5 vuotta, jos te mietitte, että miksi mä oon niin tutun näköinen, niin tästä johtuu. Mä oon nyt vihdoin lopettanut teatterin ja isoin syy sille on se, että sukulaisten ei tarvii enää hävetä. Okei, te olette tosi innoissani näistä illuista. Selvä. Kiva oli ottaa täällä 2 tuntia. Aivan crazy tunnelma. Mahtavaa. Mä asun nyt Espoossa. Mä oon onnellinen, että mä pääsin sieltä.